Ja tuhannet tukiliivit sinulle siellä kotona, laiturin nokassa tai ratikassa. Ja tervetuloa mukaan Sotungin lukion biologian neloskurssille tutustumaan ihmisen anatomiaan. Tänään meillä on ohjelmassa vatsaontelon yläosan elimet, mahalaukku, haima, perna, maksa ja munuaiset. Ja kun joudut kokeessa tai vaikkapa YO-tutkinnossa jotakin näistä elimistä kuvailemaan, niin esseen kannattaa tehdä seuraavan jäsentelymallin mukaan. Ensin kerro, missä se elin sijaitsee. Sen jälkeen elimen verenkierron perusmalli täytyisi tulla esille. Sitten elimen yleisrakenne, vaikkapa maksan osalta, lohkot, niitä on 4 ja niin päin pois. Toiminnallinen perusyksikkö. Tällä tarkoitetaan sitä mikroskooppisen pientä suorittavaa osaa siinä elimessä. Maksassa se nyt on maksaliuska, munuaisessa munuaiskeräinen eli nefroni. Mutta on hirveän hyödyllinen käsite, tämä toiminnallinen perusyksikkö. Ja yleensä tässä vaiheessa jo tulee myöskin melkein saman tien myös nuo tehtävät mainituiksi. Mutta siinä se on. Tämmöinen kätevä jäsentelymalli toimii kaikkiin näihin sisäelimiin ja sitä sinulta odotetaan. Elimistä puhuttaessa pelkät sanat eivät riitä kertomaan, vaan tarvitaan myöskin kuva tai kuvia. Ja niitä varten sinun tulee toimia tyylikkäästi. Kun kerrot jostakin asiasta esseessäsi, niin sen kertomisen jälkeen kappaleen loppuun voit panna sulkuihin kuva 1. Ja sitä kuvaa varten sun täytyy varata koko sivun levyinen alue, johon sitten merkitset, että tämä nyt nimenomaan on se kuva 1. Painotekninen suunnittelu on hirveän tärkeää myös. Mutta näillä eväillä näistä elimistä aika vähällä vaivalla tulee kyllä sitten täydet pisteet. Kun nyt näet tässä, millä tavalla minä pidän näistä luentoja, niin tämä luentojen pitäminen on mahdottoman hyvä tapa oppia nämä asiat itse ja toisaalta myöskin varmistaa se, että ihan oikeasti osaa eikä vain luule osaavansa. Eli kun katsot täältä videolta luennot, niin pidä sen jälkeen samantyylisesti näitä luentoja jollekin viattomalle, riittävän puolustuskyvyttömälle luontokappaleelle, kuten vaikka pikkusiskolle tai isoäidille. Maksa sijaitsee pallean alapuolella vatsaontelo oikeassa reunassa. Siinä on 4 lohkoa. Ja jos otamme pallean siitä maksan päältä pois ja kurkkaamme, että miltä näyttää oikein toi maksan yläpinta, niin siinä näkyy näistä maksan lohkoista 2 suurinta. Ja jos piirrettäisiin tällainen kaavakuva niin, että uhrin selkä olisi tuolla ja vatsa olisi täällä, ja nyt tästä päältä todella on ikään kuin nostettu palleja pois, niin täällä näkyy tämä maksan oikea lohko täällä ja sitten vasen lohko täällä. Ja nämä on nämä maksan isot lohkot. Täältä vatsapuolelta oikeasta laidasta pilkottaa yleensä sitten pikkasen tuolta noin myöskin sappirakko vatsan etuseinään päin. No jos nyt tehdään sellainen kolkkokepponen, että kammetaan tämä uhri tästä näin, niin että uhrin oikea puoli tuleekin nyt sitten tässä ihan meillekin oikealle ja vasen puoli jää tuonne vasemmalle. Niin silloin ilmenee, että näiden äsken mainittujen 2 ison lohkon alla tuolla on jemmassa 2 pienempää lohkoa tuossa maksan keskialueella. Ja nyt siis tuossa on vasen lohko, täällä näkyy tuo oikean lohkon alapinta ja jälleen uhrin selkäpuoli on tuolla ja sitten vatsapuoli täällä. Ja kun se kerran se sappirakko äsken pilkotti tuonne oikeaan reunaan, niin se tulee suunnilleen täältä näin se sappirakko sitten tonne. Ja tuossa keskellä olevat lohkot ovat sitten nimeltänsä neliölohko tai kuutiolohko ja häntälohko on tämä tässä. No tuonne häntälohkon selkäpuolelle tulevat maksan keskeisimmät letkut,
toisin sanoen maksa valtimo tuo sinne verta. Mä nyt yritän sen tuohon jotenkin vaikka piirtää kaavamaisesti, että toi olisi olevinaan maksa valtimo. Sehän tulee sieltä sisäelinvaltimon rungosta. Ja sitten toisaalta maksa saa puhdistettavakseen ruoansulatuskanavan alueelta ja vatsaontelon yläosan elimistä tulevan veren. Ja se on sitten se maksan porttilaskimo, joka tuolta maksaan tulee. Ja tämä kokonaisuus tässä keskellä, pannaan siinä vaikka tollainen ympyrä, on sitten nimeltänsä maksan portti. Maksahan tuottaa sappinestettä, jota se sitten tosiaankin varastoi sappirakkoon, ja ruokailuyhteydessä se sieltä sitten sappitietä pitkin purkautuu tuonne pohjukaissuoleen, eli ohutsuolen ekaan mutkaan heti mahalaukun jälkeen. Mutta tässä maksan yleinen perusrakenne. Samaten nyt tässä näkyy hienosti tältä vatsaontelon puolelta maksa. Tässä on näitä maksan lohkoja. Mä en tiedä kuinka monta niitä nyt sitten mahtaa koiraeläimillä olla, mutta... Ja se vihreä on siellä sappirakko todella tuolla... Tuolta se kurkistaa tuolta maksan alta ihan niin kuin meilläkin. Tässä kaaviossa jo viittasin vähän tuohon maksan verenkiertoon, ja nythän kaikkien meidän elintemme verenkierron perusmalli on sellainen, että jos meillä on jokin elin, olipa se nyt vaikka sitten maksa, niin sinne elimeen tulee tietenkin ravintoa, ravintoaineita jostakin, ja se mikä sinne tuo ravintoaineita on nyt maksan tapauksessa maksavaltimo. Ravintoaineita ja happea, ja sitten tältä elimestä veri aina poistuu jotakin laskimoa pitkin, ja se on nyt sitten maksalaskimo. Se yhtyy maksan tapauksessa alaonttolaskimoon heti tuolla itse asiassa maksan yläpinnalla tai tuolla selkäpuolella maksassa, ja kuskaa veren sitten oikeaan eteiseen tuolla sydämessä. Ja nyt maksa on siinä mielessä sitten erikoistapaus täällä elinten joukossa, että se toimii tuollaisena turvatarkastajana, vähän niin kuin lentokentällä, ja se saa verta tosiaankin ruoansulatuskanavan alueelta. Aina kun suolistosta imeytyy ravintoaineita vereen, niin ne tuodaan välittömästi maksaan tsekattaviksi, että mitäs myrkkyjä tämä nyt on taas naamaansa oikein ahtanut, ja sitten maksan solut tämän porttilaskimon veren täällä putsaa. Tämä on se semmoinen ikään kuin maksan oma erikoisuus. No sitten tosiaan niin pallean alapuolelta löytyy, siellä näkyy maksalaskimo. Nyt todennäköisesti tulee pikkasen verta, koska se yhtyy alaonttolaskimoon. Mutta pidä se alaonttis ehjänä vielä, että otat vaan sen maksalaskimon poikki. No niin. Nyt. Se on vielä, mikäs tää on? Siis itse asiassa maksan porttilaskimo. Kun se tulee sieltä alaa. Näyttäis vähän siltä. Joo. Laitaanko me sekin poikki? Pistä sekin, jätät siihen vaan semmosen hyvän näpäkän tyngän. Pistä sekin tota vaikka siihen. Niin, ja sappirakko. Niin. Tässä meillä on näkymä nyt tuolta maksan alta. Älä muuta sanaa. Kyllä. Tällaisessa elimen verenkierrossahan tietenkin tämä valtimo, joka tänne tulee, haarautuu yhä pienemmiksi valtimoiksi, hiussuoniksi täällä elimen sisällä. Ja vastaavasti sitten tämä valtimo-hiussuoniverkosto pikkuhiljaa sitten alkaa yhtyä yhä suuremmiksi hiussuonilaskimoiksi, jotka sitten lopulta muodostavat tuon varsinaisen laskimon, jonka kautta veri sieltä elimestä poistuu pois. Ja juuri tässä hiussuoniverkoston alueella sitten ravintoaineiden ja kaasujen vaihto tapahtuu. Tässä kuvassa nyt näkyvät siis nämä maksan isot lohkot, oikea ja vasen, ja tänne alapinnalle piiloon jääviä neliö- ja häntälohkoa kutsutaan sitten yhteisnimellä maksan pikkulohkoiksi.
Meidän oppikirjassamme tätä käsitettä pikkulohko käytetään kuitenkin nyt vähän virheellisessä merkityksessä. Nimittäin oppikirja kutsuu maksan toiminnallista perusyksikköä nimellä maksan pikkulohko. Mutta se on itse asiassa käännösvirhe. Nimittäin maksan toiminnallinen perusyksikkö on oikealta nimeltään maksaliuska. Tässä se näkyy. Se on siis mikroskooppisen pieni osanen maksan kudosta. Ja jokaisen tällaisen maksaliuskan keskellä tuolla on tässä poikkileikkauksessa näkyvissä maksalaskimon hiussuonihaara. Ja tänne maksaliuskan kulmiin puolestaan tulee sitten yksi haara tuolta porttilaskimosta, yksi haara maksavaltimosta ja siellä nurkassa on myöskin sitten aina sappitiehyen haara. Ja jokainen maksaliuskan kulma sisältää nämä kaikki tässä mainitut suonet. Tämmöinen kuusikulmainen perusmalli tässä on ihan hyvä. Siellä on siis maksan porttilaskimohaara, maksavaltimon haara ja sen lisäksi myöskin siellä on sitten sappitiehyen haara. Ja tämä itse maksan solukko puolestaan on hyvin harvaa. Ja tässä on sellainen ajatus, että näistä hiussuonihaaroista, jotka täällä nyt sitten täällä kulmissa ovat, veri suuntautuu tuohon maksaliuskan keskiosaa kohden. Ja siinä käy tällainen harvinainen asia, että valtimo- ja laskimoveri sekoittuvat toisiinsa. Yleensähän meidän elimistössämme veri ei koskaan poistu verisuonistosta, mutta täällä maksassa se on melkein niin, sillä tämä maksan solukko on hyvin harvaa. Siellä verisuonen, tuon hiussuonen seinämät lähestulkoon häviävät ja veri, jota täältä nyt sitten tulee, tämän löyhän maksasolukon lävitse virtaa kohti maksalaskimon hiussuonihaaraa täällä keskellä. Ja matkalla sitten porttilaskimoveri ja maksavaltimoveri sekoittuu toinen toisiinsa. Ja näin nämä maksan solut saavat tästä valtimoverestä happea, mutta samalla ne pystyy myöskin sitten tätä maksan porttilaskimoverta puhdistamaan. Ja suurin osa haitta-aineista maksasolukko pyrkii tekemään haitattomiksi. Ja sellaiset aineet, joissa se ei onnistu tätä tekemään, maksa varastoi itseensä. Tämä siis oli nyt tällainen kohtisuora poikkileikkauskuva, mutta voidaan ajatella, että nämä muodostaa ikään kuin tällaisia basalttipylväitä. Jos ajatellaan ikään kuin maantieteellistä käsitteistöä, niin tämän kaltainen ikään kuin tällainen pylväsmäinen rakenne näissä jokaisessa maksaliuskassa nyt sitten toteutuu. Ja täällä kulmissa siis nämä on nämä äsken mainitut suonet. Ja täältä jokaisesta, täältä läpi koko tämän kudoksen kaikkialla, niin tonne keskelle maksalaskimoa kohden sitten tämä sekoittuva valtimo- ja porttilaskimoveri virtaa löyhän maksasolukon kautta. Tehtävistä ehkä keskeisin voisi olla tuo ravintoaineiden turvatarkastus, eli se toimii tuollaisena veren puhdistajana. Maksa myöskin huolehtii siitä, että meidän veremme sokeripitoisuus pysyy oikeana. Tätä varsinaisesti sitten se haiman käskyttämänä hoitelee. Haima tuottaa glukagonia ja insuliinia, jotka ovat noita hormoneita, joilla sokeritasapaino hallitaan. Sitten se valmistaa lipoproteiineja, toisin sanoen HDL ja LDL, joiden avulla rasva-aineliikennettä tuolla veressä pystytään toteuttamaan. Maksa varastoi verta pahan päivän varalle, niin että kun ollaan levossa, niin maksa on vähän turpeampi, ja kun oikein kovasti urheillaan, niin sieltä verta vapautetaan. Maksa säätelee myöskin lämpöä niin, että se pistää vähän kierroksia, eli pökköä pesään, ja silloin elimistö sitten saa tuon lämpötaseensa kuntoon. Maksassa on hyvin paljon
makrofaageja, eli pöpöjen torjuntaan tarkoitettuja syöjäsoluja. Maksa hajottaa hemoglobiinia, kun punasoluja varsinaisesti tuhotaan, vanhoja punasoluja pernassa, niin punasolujen hemoglobiini hajotetaan maksassa, ja tästä hajoamistuotteesta käytetään nimitystä bilirubiini, ja tämä bilirubiini puolestaan on sitten sellainen punertavan värinen aine, joka tuonne sappinesteeseen myöskin pumpataan, ja se antaa meidän ulosteillemme sitten tuon luonteenomaisen ruskean värisävyn. Maksa tuottaa sappisuoloja kolesterolia hajottaessaan, ja tämä on yksi tärkeä osa sitten sappinestettä, jota tarvitaan rasva-aineiden emulgoimiseen. Kun syödään rasvaista ruokaa, niin rasva tuolla suolen vesiympäristössä helposti klimppiytyisi ilman sappinestettä. Sappineste hajottaa rasva-aineet pieniksi pisaroiksi ja niiden kimppuun sitten haiman erittämä lipaasi. Rasvaa hajottava ruoansulatusentsyymi pääsee hienosti. Munuaiset sijaitsevat selkärangan molemmin puolin pallean alapuolella tuolla vatsaontelossa. Munuaiset ovat rakenteeltaan vähän papua muistuttavat elimet, ja niissä on myöskin sitten tämä tällainen munuaisen portti, jonka kautta sinne munuaiseen tulee tuolta aortasta valtimoverta munuaisvaltimoa pitkin, ja sitten munuaisesta veri poistuu suoraan alaonttolaskimoon, ja alaonttolaskimohan kulkee sitten tuonne sydämen oikeaan eteiseen. Tässä siis tämä veren virtaussuunta olisi tämmöinen vastakkainen näissä kahdessa letkussa. Tuolta munuaisen portista poistuu munuaisen tuottama virtsa, virtsan johdinta pitkin, ja ihan tässä munuaisen portin lähellä tuo virtsajohdin muodostaa tämmöisen vähän niin kuin kumimaisen suppilon munuaisaltaan, ja tämä on sitten virtsan johdin. Sieltä virtsa poistuu ja varastoituu virtsarakkoon. Itse tässä munuaisessa voidaan erottaa kapseli. Se on tämä päällimmäinen kalvokerros. Kapselin alla on munuaisen kuorikerros eli korteks, ja kuorikerroksesta munuaisporttiin päin munuaisen solukko on ryhmittynyt munuaispyramideiksi, jotka ovat vähän tuollaisen tummemman kudoksen vyöhykkeitä tässä munuaisessa. Tämä kerros, jossa nämä on nämä munuaispyramidit, ne on siis vähän tämmöisiä kolmiomaisia, siitä se nyt se niiden nimitys tulee, niin muodostaa sitten munuaisen ytimen. Eli tavallaan toi vyöhyke tuossa on munuaisydin. Munuaisen toiminnallinen perusyksikkö on nefroni, eli munuaiskeränen, jonka rakennetta tuossa hetken päästä katsomme vähän tarkemmin. Mutta ajatus on se, että hiussuonikeräset ja Baumanin kapselit ovat täällä kuorikerroksessa. Sitten ydin on se paikka, johon varsinaisesti lähtee tuolta hiussuonikeräsestä proksimaalinen ja distaalinen tubulus, eli munuaistiehyt. Ja siihen tubulukseen kuuluu proksimaalisen ja distaalisen tiehyen välissä niin sanottu henlenlinko, eli sellainen uunmuotoinen kiemura. Mä nyt kirjoitan sen tuohon. Henlenlingot myöskin ovat tuolla. Ja sitten siellä ytimessä tämän tubulusosan lisäksi kulkevat kokoajatiehyet, jotka varsinaisesti sitten keräävät tuon virtsan tuonne munuaisaltaaseen. Pannaan tähän nyt nämä olevina ikään kuin näitä kokoajatiehyitä. Siinä munuaisen yleisrakenne. Munuaisen toiminnallinen perusyksikkö on nefroni, ja tuon nefronin perusajatus on se, että tuolta munuaisportista tulee munuaisvaltimo, josta haarautuu
hiussuonia, ja nämä hiussuonet tuolla munuaisen kuorikerroksessa muodostavat sitten ihan hillittömiä tällaisia hiussuonikeräsiä. Niitä keräsiä ympäröi pallon muotoinen onttokapseli, jonka pohjasta lähtee sitten tiehyt. Ja tällä hiussuonikeräsen alueella veri kulkee niin kovalla paineella, tässä tämä on ikään kuin tämmöinen kauhea mehulinko, että täältä hiussuonikeräsestä tihkuu veriplasmaa tänne Baumanin kapseliin. Ja tämä on niin sanottua alkuvirtsaa, joka sitten tässä munuaistiehyttä pitkin lähtee jatkamaan matkaansa. Laitetaan siihen nuoli näkyviin, tuolla se alkuvirtsa kulkee. Tätä alkuvirtsaa kertyy kaiken kaikkiaan noin 150 litraa päivässä, joten meillä olisi aikamoinen visuhätä kaiken aikaa, jos tuo olisi lopullinen tuote. Mutta nyt tämä munuaistiehyt on täällä alkuosaltaan kiemurainen, se on nyt niin sanottu proksimaalinen tiehyt. Sen jälkeen se tekee tuolla pyramidin alueella tämän tällaisen hurjan syöksyn kohti ydintä ja sieltä takaisin tänne kohti munuaisen kuorikerrosta. Ja siellä on sitten vielä toinen kiemurainen alue, eli distaalinen kiemuratiehyt. Tämä osa, jossa syöksytään tänne kohti ydintä, on nimeltänsä Henlen linko. Ja nyt tämä distaalinen tiehyt täällä päätyy lopulta isompaan putkeen, joka on nimeltänsä kokoajatiehyt. Kokoajatiehyen loppupäässä tuosta alkuperäisestä virtsan määrästä on sitten jäljellä enää vain 1%, eli noin 1,5 litraa on tämä lopullisen virtsan määrä. Näitä toiminnallisia perusyksiköitä on tuolla meidän munuaisissamme suurin piirtein 1,5 miljoonaa kummassakin munuaisessa. Määrä on siis huima, mutta tämä on se toiminnallinen perusyksikkö, joka hommat hoitaa. Kun tuota alkuvirtsaa tulee kerran 150 litraa, niin sitä joudutaan täällä aika tavalla tiivistämään tätä alkuperäistä tuotetta, jotta päästään tuohon 1% alkuvirtsan määrästä. Se tapahtuu siten, että tämän proksimaalisen tiehyen, distaalisen tiehyen ja henlingon alueella täältä kerätään talteen ennen kaikkea tietenkin vettä, mutta täällä alkupäässä kerätään sokerit, aminohapot ja proteiinit. Sitten täällä Henlen lingon alueella imetään hyvin paljon vettä ja erilaisia joneja, natriumia, kaliumia, kloridia. Vielä täällä distaalisen tiehyen alueella täälläkin kerätään näitä äsken mainittuja joneja. Ja kokoajatiehyen alueella vielä veden imeytyminen etenee. Meidän aivolisäkkeemme tuottama antidiureettinen hormoni vaikuttaa nimenomaan täällä kokoajatiehyen alueella tähän veden takaisin imeytymiseen. Niin, että kun aivolisäkkeen takalohko tuottaa paljon antidiureettista hormonia, tuohon tuli nyt nuoli väärinpäin. Sen pitäisi tietysti olla näin päin. Virtsan eritys, suomeksi kusetus, ja antidiureettinen hormoni on tietenkin tätä diureesia vähentävä hormoni. Diureesi eli virtsan eritys. Takaisin imetyt arvokkaat aineet täytyy saada kuljetettua munuaisesta uloskin takaisin elimistöön. Ja tämän asian munuainen hoitaa niin sanotun hiussuonipunoksen avulla. Täältä hiussuonikeräsestä valtimo hiussuoni jatkuu hiussuoniverkostona, joka luikertelee täällä proksimaalisen ja distaalisen tiehyen ympärillä ja lopulta sitten muuttuu laskimoksi, joka poistuu munuaisesta yhtyen yhä suuremmiksi haaroiksi ja munuaislaskimoa myöten veri ja siinä olevat takaisin imeytyneet aineet siirtyvät munuaisporttiin. Henlenlingon alueelle hiussuonipunos tulee omana haaranaan tältä munuaisvaltimosta ja luikertelee sitten siellä henlenlinkojen ympärillä muodostaen tiheä hiussuoniverkoston
Ja täältä takaisin imetty vesi ja suolot poistuvat sitten laskimo hiussuonta pitkin, samaten munuaislaskimoon. Esseitä ajatellen tämä käsite hiussuonipunos on erittäin hyödyllinen. Se kannattaa etukäteen sinun ottaa aktiiviseen sanavarastoosi. Piirrättää sama kuva vaiheittain ja selitä nämä asiat jollekin ystävällesi, niin saat sitten senkin sanan hienosti tonne takaraivoosi. Haima sijaitsee Pallean alapuolella, maahalaukun välittömässä naapurissa. Ajatellaanpa, että tuossa olisi maahalaukku. Sehän on ruokatorven laajentuma oikeastaan. Mahalaukun jälkeen alkaa täällä pohjukaissuoli ja pohjukaissuolen mutkaan tukeutuu haiman leveämpi pää. Suurimmaksi osaksi haima jää mahalaukun taakse ja sen kapea pää työntyy pernan porttiin. Perna on vatsaontelon vasemmassa laidassa oleva pitkä kapea elin. Nämä kaikki kolme elintä ovat osittain yhteisten verilähteiden äärellä. Vatsaonteloon tulee aortta pallean lävitse ja heti pallean läpi tultuaan se haarottuu sisäelinvaltimon rungoksi. Ja tästä lähtee kaksi haiman verenkierron kannalta keskeistä letkua. Ensinnäkin sieltä lähtee pernavaltimo, piirrän sen tähän nyt liioitellun paksuna. Se kuljettaa verta pernan portin kautta pernaan. Täältä tulee pernavaltimo ja perna saa siitä hienosti valtimoverta. Pannaan tuohon pari tuollaista mellevää nuolta. Pernavaltimosta haarautuu mahalaukun takaa myös hiussuoni haaroja haiman runko-osaan. Eli tämä pitkä ja kapea tonttumyssyosa haimassa saa pernavaltimon kautta valtimoverta. Hyvä antaa vähästäänkin. Sieltä tulee myös haimalle verta. Sisäelinvaltimon rungosta harrautuu pernavaltimon jälkeen yhteinen mahalaukun ja pernan valtimo. Senkin pistän tähän katkoviivalla. Siitä tänne haiman paksuun päähän harrautuu yhteinen haiman ja pohjukaissuolen valtimo. Sitä kautta saa haiman paksu pää, pohjukaissuolen puoleinen pää, valtimoverta. Mutta tämän koko matkansa ajan se jakaa verta mahalaukulle. Ja myös vähän niin kuin tuo pernavaltimo samalla tavalla tänne haiman runko-osaan. Haiman runko-osa saa osan verestään siis yhteistä mahalaukun ja pernan valtimoa pitkin. Ja nyt tämä nimensä mukaisesti on myöskin matkalla pernaan. Perna saa siis verta sekä pernan valtimoa että yhteistä mahalaukun ja pernan valtimoa myöten. Ja nämä kummatkin letkut jakavat myös haimalle valtimoverta. Mutta nyt kun ajatellaan sitä, että me ollaan niitä anatomian kuvia tässä piirrelty, niin nehän näyttää aina kauhean selkeältä ja siisteiltä, mutta kun tähän vähänkin käy käsiksi tähän rojuun, mitä täällä on, niin se menee jotenkin sekaisin heti. Mikä toi on? Tuliko perna mukana sinne? Tuli. No niin, hyvä. Te siellä kotikatsomoissa, niin tässä nyt näkyy kuitenkin tämä, todella tämä mahalaukun perusmuoto, tuttu muoto. Tuossa on mahan portti ja pohjukaissuoli, eli ohutsuolen eka mutka. Ja täällä mahalaukun alla sitten haima tämmöisenä epämääräisenä niin kuin kylmää kaurapuuroa muistuttavana elimenä. Ja siellä oikeanpuoleisimpana sitten tuolla on perna. Se jää tonne hyvin taka-alalle. Ja ihmisellä se on suhteessa samankokoinen suunnilleen. Haiman toiminnallista perusyksikköä kutsutaan haimasaarekkeeksi. Ja tällaisessa haimasaarekkeessa tulee hyvin esille se, että haima on kaksoisrauhanen. Haimassa on nimittäin niin sanottuja umpieritteisiä soluja. Umpieritys on hormonituotantoa.
Tässä eritetään solujen tuotteet suoraan vereen. Ja sitten tämän umpieritteisen osan lisäksi haimassa on myöskin avorauhasosa. Ja tämä tämmöinen avorauhasosa puolestaan purkaa tuotteensa johonkin tyhjään tilaan. Ja se tyhjä tila täällä haiman tapauksessa on sitten pohjukaissuoli. Sinne haima tuottaa ruoansulatusentsyymeitä. Solut tällaisessa haimasaarekkeessa ovat ryhmittyneet siten, että tällaisen mikroskooppisen pienen toiminnallisen perusyksikön eli haimasaarekkeen ytimessä on umpieritteisiä soluja. Ja niitä on siellä kahta sorttia. Tässä sinisellä merkityt solut voisivat olla vaikkapa alfasoluja, jotka tuottavat glukagonia. Glukagonin tehtävänä on nostaa veren sokeripitoisuutta niin, että se vapauttaa sokerivarastoista sokeria verinesteeseen eli veriplasmaan. Ja alfasolujen ohella täällä haimasaarekkeen ytimessä on myöskin beta-soluja, jotka puolestaan tuottavat sitten insuliinia. Ja tämän hormonin tehtävänä on siirtää sokeria verinesteestä solujen sisälle, esimerkiksi maksaan varastoitavaksi. Ja sitten myöskin solujen välittömään käyttötarpeeseen ATP:n raaka-aineeksi. ATP tähän soluissa tuotetaan mitokondrioissa. No nyt tämän umpieritysosan sisällä on tietenkin hiussuoniverkosto, pannaan näitä punaisia, vaikka nämä on olevinaan hiussuonia, ja sinne nämä solut purkavat nämä hormoninsa. Mutta umpieritysosan ympärille on ryhmittynyt sitten avorauhassolukkoa, ja nämä kyseiset solut muodostavat itse tämmöisiä yhden solukerroksen paksuisia putkimaisia tiehytrakenteita, ja tässä tiehyen alkupäässä nämä solut ovat muodoltaan pyöreitä, kuutiomaisia rauhassoluja viralliselta nimeltään. Ja sitten kun ne muodostavat tällaisen tiehytyrakenteen, niin nämä yhtyvät täällä haimasolukossa sitten aina vaan suuremmiksi putkiksi. Nämä puolestaan lopulta löytävät tiensä tuonne haiman keskellä pitkittäin kulkevaan haimatiehyeeseen, joka lopulta sitten yhtyy maahalaukun alapuolella alkavaan pohjukaissuoleen. Ja sinne sitten tuota haimanestettä lorautellaan 1,5 litrasta 1,5 litraan vuorokaudessa. Haiman avorauhasosassakin on kahdenlaisia soluja. Nämä kuutiomaiset rauhassolut varsinaisesti vastaavat ravintoaineiden hajottamisessa tarvittavista entsyymeistä. Haima tuottaa nimittäin kaikkia ravintoainetyyppejä hajottavia entsyymeitä. Haiman tuottama lipaasi hajottaa rasva-aineita. Peptidaasit hajottavat proteiineja. Sieltä tulee muun muassa aminopeptidaasia, joka hajottaa aminohappoketjun aminohappoja aina sieltä aminoryhmän päästä. Ja karboksypeptidaaseja, jotka hajottavat sitten taas tuolta aminohappoketjun karboksylihappopäästä aminohappoja irti. Sen lisäksi haima tuottaa amylaasia, joka hajottaa sitten sokereita. Sieltä tulee myöskin nukleaaseja, jotka hajottavat nukleiinihappoja, eli RNAta ja DNAta. Kaikki ravintoainetyypit hajoavat osittain haiman toimesta. No, haima ei suinkaan ole ainoa osa ruoansulatuskanavaa, joka tuottaa esimerkiksi näitä nukleaaseja, vaan myöskin ohutsuolen seinämän soluissa on tätä tuotantoa. Itse asiassa ne nukleaasit ovat kiinni tuolla ohutsuolen seinämän solukelmulla, ja sitä mukaan kun nämä ohutsuolen seinämän solut uusiutuvat ja irtautuvat sinne ohutsuolen onteloon, niin niiden solujen hajotessa myöskin sitten nämä solukelmun riekaleet kuljettavat mukanaan näitä nukleaaseja, niitä entsyymeitä, joilla RNA ja DNA hajoaa. Proteiinia hajotukseenhan osallistuu myöskin sitten mahalaukku. Siellä pepsiini aloittaa proteiinien pilkkomisen lyhyiksi aminohappoketjuiksi. Sokereita hajottaa myöskin esimerkiksi sylkirauhaset.
Ja sitten rasva-aineiden hajottamiseen osallistuu myöskin sappi tuottamalla sappisuoloja, jotka emulgoivat rasvapisaroita pienemmiksi niin, että toi lipaasi pääsee niihin sitten käsiksi. Näitä varsinaisia ruoansulatusentsyymeitä tuottavat siis kuutiomaiset rauhassolut, mutta noiden haiman pienten tiehythaarojen seinämissä on myöskin sitten litteitä tiehytsoluja. Ja nämä litteät tiehytsolut tuottavat natriumvetykarbonaattia, joka on puolestaan emäksinen yhdiste. Ja sen tehtävänä on mahdollisimman pian tältä mahalaukusta ruokasulan pohjukaissuoleen tullessa neutraloida siinä oleva suolahappo. Samalla kun nämä litteät rauhassolut tuottavat ulospäin natriumvetykarbonaattia, ne puskevat vereen vetyjoneja, eli protoneita. Ja happo on aine, joka luovuttaa protonin. Nyt mahalaukun suolahappoa tuottavat solut toimivat ihan samalla periaatteella, mutta päinvastaiseen suuntaan. Täällä mahalaukun seinämässä nimittäin todellakin pusketaan mahalaukun onteloon vetyjoneja. Nämä ovat näitä mahan niin sanottuja katesoluja. Ja sitten puolestaan vereen täältä lähtee tuota natriumvetykarbonaattia. Pannaan nyt vaikka näin tämä vereen. Ja onkin sanottu, että nämä haiman litteät tiehytsolut ovat ikään kuin nurin käännettyjä mahalaukun katesoluja. Natriumvetykarbonaatti on muuten ruokasoodaa, jota käytetään esimerkiksi leivonnassa taikinoita kuokkeuttamaan. Tämä sangen riehakas kuvallinen ilotulitus tässä paperilla saa hieman selkeämmän ilmeen niissä monisteissa, joita oppitunnilla jaan. Ja myöskin oppikirjasta voit katsoa sitten vähän tarkemmalla silmällä tätä kyseistä asiaa. Mahalaukku sijaitsee vatsaontelon yläosassa välittömästi tuossa pallean alapuolella. Ja se on itse asiassa ruokatorven laajentuma. Ruokatorvi tulee pallean lävitse ja laajenee mahalaukuksi. Mahalaukun jälkeen alkaa ohutsuoli, jonka ensimmäinen mutka on nimeltänsä duodenum, eli pohjukaissuoli. Tähän pohjukaissuolen mutkaan tukeutuu haiman leveämpi pää, ja haiman kapeampi pää työntyy tuolla mahalaukun naapurissa olevan pernan porttiin. Ja näin ollen nämä kaikki elimet tässä ovat sitten läheisessä vaikutussuhteessa tai läheisessä sijaintisuhteessa toisiinsa. Pallean lävitse tulee myöskin aortta. Sitähän kutsutaan täällä vatsaontelossa vatsa-aortaksi. Ja siitä lähtee ensimmäinen valtimohaara, jota kutsutaan sisäelinvaltimorungoksi. Sisäelinvaltimorungosta lähtee oma valtimohaaransa pernaan. Se on nimeltään pernavaltimo. Sen naapurista lähtee mahalaukun valtimo, joka kuljettaa verta tähän mahalaukun yläpinnalle ja palaa sitten takaisin. Tässä on siis ikään kuin tällainen silmukka, kiva tämmöinen narusilmukka. Se ruokkii siis mahalaukkua valtimoverellä. Vastaavasti täältä pernasta pernavaltimo jatkuu suonena, josta käytetään nimitystä yhteinen mahalaukun ja pernan valtimo. Ja sekin saa toiselta puolelta alkunsa sisäelinvaltimorungosta, ja se tuottaa valtimohaaroja mahalaukun toiselta puolelta käsin. Toisin sanoen tämä yhteinen mahalauku ja pernan valtimo on myöskin sitten mahalaukun valtimoveren saannin lähde. Ja tästä yhteisestä mahalaukun ja pernan valtimosta haarautuu vielä yhteinen pohjukaissuolen ja haiman valtimo, joka vie verta tänne haiman leveämpään päähän. Ja haiman runkohan itse asiassa saa valtimoverta myös tästä mahalaukun ja pernan valtimosta. Mutta tämmöinen varsinainen verisuonijärjestelmä tuolla on. Mutta ihan kaavamaisesti ajatellen, että jos meillä on tuossa sisäelinvaltimorunko, niin sieltä lähtee kaksi silmukkaa. Toinen on
pernan kautta kulkeva ja toinen kulkee ihan vaan tuota mahalaukun yläpintaa. Ja valtimoverta lähetetään tuonne mahalaukkuun päin ikään kuin näistä kahdesta suunnasta. Mahalaukun seinämää päällystää kolminkertainen lihaskerros. Siellä on päällimmäisenä pitkittäisiä lihaksia. Ne ovat siis tuon ruoansulatuskanavan suuntaisia. Niiden alla on poikittaisten lihasten muodostama kerros. Ja sitten on vielä tuollaiset vinot lihakset, lihassyyt. Ja näistähän tulee tämmöinen mukava pieni muistisääntö kuin pipovi. Siinä on tuo suomalainen perinnemyssy pipo. Pipovi, pitkittäiset, poikittaiset ja vinot. Nämä ovat juovatonta lihasta, eli hissun kissun se siellä mataa, mutta hyvin tuntuu toimivan ainakin toistaiseksi. Tuohon mahalaukun suurrakenteeseen tämän lihaksiston ohella liittyy myöskin kaksi rengasmaista sulkijalihasta. Toinen niistä on täällä pohjukaissuolen alussa, se on nimeltänsä mahan portti. Ja mahan portin ohella toinenkin rengasmainen sulkijalihas on täällä ruokatorven lähtöpaikassa tai saapumispaikassa, ja se on nimeltänsä mahan suu. Tämä aukeaa nieltäessä, mutta pysyy normaalisti suljettuna. Mahan toiminnallinen perusyksikkö on nimeltänsä kuopake. Ja nämä kuopakkeet ovat nyt tällaisia tyypillisiä avorauhasia, joiden seinämissä olevat solut tuottavat sitten näitä eritteitä tällaiseen maharauhaseen, joka näkyy siis pienen pienenä pisteenä itse asiassa tuolla mahan seinämässä kuopakkeena. Kuuluu useampia erilaisia solutyyppejä. Nämä tuottavat limaa. Sen lisäksi siellä on soluja, jotka tuottavat suolahappoa, ja sehän on HCL, eli hoseli. Ja nyt nämä suolahappoa tuottavat solut puskevat samalla, kun ne tuottavat happoa, niin vereen sitten taas imästä, joka on natriumvetykarbonaatti, pannaan nyt hienosti tähän, NaHCO3. Ja tämä on tieteelliseltä nimeltään ruokasooda. Tätähän käytetään vaikkapa leivonnassa kuokeuttamaan tuotoksia. Liman ja suolahapon lisäksi täällä on ruoansulatusentsyymeitä, tai siis entsyymiä tuottavia soluja. Tämä entsyymi on nimeltänsä pepsiini, ja tämä pepsiini aktivoituakseen tarvitsee suolahappoa, eli näillä on tämmöinen yhteistoimintasuhde tässä. Vielä täällä on sellaista solutyyppiä, joka tuottaa niin sanottua sisäistä tekijää. Ja tämä sisäinen tekijä on eräs glykoproteiini. Se on nimittäin proteiini, jota on vähän sokereilla hienosäädetty, glykoproteiini. Ja tätä tarvitaan B12-vitamiinin imeytymiseen tuolla ohutsuolen loppuosassa. Ja nyt B12-vitamiini puolestaan on tarpeen hemoglobiinin syntymiseen. Punasolut siis tarvitsevat tätä. Mikäli ei sisäistä tekijää erity riittävästi, tai se on vääränlaista, niin silloin on tuloksena sitten niin sanottu perniciösi anemia. En tiedä, mistä se oikein sitten on saanut nimensä, mutta tämä tarkoittaa sitä, että ei tule oikein toimintakuntoisia punasoluja. Mahan rauhasen seinämässä on myöskin hormoneita tuottavia soluja. Mahan täytyy nimittäin varoittaa pohjukaissuolta ja haimaa siitä, että tavaraa olisi nyt sitten tulossa. Ja tämä tapahtuu sitten tällaisten hormoneiden välityksellä. Hormonituotanto on tosiaan hirveän tärkeä osa myös tätä mahalaukun toimintaa. Perna sijaitsee vatsaontelon yläosassa pallean alapuolella. Pallean lävitse työntyy rintaontelon puolelta ruokatorvi, joka heti pallean alla laajenee mahalaukuksi.
Ja mahalaukku puolestaan lopulta kapenee muodostaen ohutsuolen ensimmäisen osan eli pohjukaissuolen. Ja nyt tässä mahalaukun vasemmalla puolella, usein tuolla ihan selkärangan lähellä suorastaan, on perna. Ja sinne pernaan asti ulottuu täältä pohjukaissuolen mutkasta leveämmällä päällään kiinni oleva haima. Haiman kapeampi pää työntyy sinne pernaan asti. Tuossa on perna ja haima oli tuolla. Perna saa valtimoverta aortasta. Välittömästi pallean alapuolella aortasta haarautuu sisäelinvaltimorunko. Ja tuo sisäelinvaltimorunkohan lopulta muuttuu sitten maksavaltimoksi. Mutta tästä sisäelinvaltimorungosta haarautuu maksavaltimon ohella myöskin oma pikkuhaaransa pernavaltimo. Se kulkee tuolla maalaukun takana ja kuljettaa verta pernan portin kautta tuonne pernaan. Se jatkaa täältä pernasta sitten matkaansa yhteisenä mahalaukun ja pernan valtimona. Ja tätä valtimoa tarvitaan sitten mahalaukun valtimoveren saantiin. Se siis ruokkii mahalaukkua ja se ruokkii myöskin tätä haiman varsinaista runko-osaa. Sinne tulee tästä samaisesta valtimosta verta. Laskimoveri pernasta poistuu perna laskimoa pitkin, joka lopulta yhtyy sitten maksan porttilaskimoon ja veri päätyy puhdistettavaksi maksaan. Kuuluu kotelo, joka päällystää tätä elintä. Ja nyt tuo kotelo muodostaa tällaisia pieniä kalvopoimuja tänne pernakudoksen sisälle. Ja jokaista tällaista poimujen välistä aluetta kutsutaan sitten osastoksi. Perna on väärällään kahdenlaista solukkoa. Siellä on niin sanottua valkoista ydintä. Kun me avasimme ja halkaisimme supikoiran pernan, niin totesimme, että siellä oli semmoisia oikeastaan jotain kuskusjyvän kokoisia pieniä valkoisia täpliä siinä solukossa. Se on valkoista ydintä ja sen ympärillä sitten on punaista ydintä. Eli tällaisiksi toiminnallisiksi perusyksiköiksi tämä pernan solukko on ryhmittynyt. No kun tänne pernan porttiin tulee pernavaltimosta verta, se haarautuu yhä pienemmiksi hiussuoniksi. Ja nyt nämä valtimohiussuonen haarat päätyvät aina tuonne valkoiseen ytimeen. Siellä valkoisessa ytimessä on veren valkosoluja ja ne valkosolut ovat T- ja B-valkosoluja. Nämähän ovat yhteisnimeltään lymfosyyttejä ja nythän tämän pernan keskeinen idea on se, että se on imukudosta. Ja nyt se, että se on imukudosta, johtuu siitä, että siellä on nimenomaan näitä lymfosyyttejä, eli imusoluja. T- ja B-solut ovat näitä lymfosyyttejä, eli imusoluja. Ja tästä siis johtuu se, että perna, ihan niin kuin meidän imusolmukkeemmekin, koostuvat kudostyypistä, joka on nimeltään imukudos. Tämän valkoisen ytimen alueella, kun on näitä T- ja B-soluja, niin voisi ajatella, että se on todella tämmöinen ikään kuin valkosolujen kertymäpaikka, se valkoinen ydin. Ja puolestaan tähän valkoiseen ytimeen tulee myöskin valtimot, eli tässä voisi olla tämmöinen kiva muistisääntö, valtimot. Valkoinen ydin, valkosolut, T- ja B-solut. Laskimoveri poistuu täältä pernasta punaisesta ytimestä. Sieltä alkaa noi hiussuonihaarat, jotka lopulta yhtyvät yhä suuremmiksi muodostaen pernalaskimon. Ja tässä välissä on nyt jälleen hiussuoni laajentumia, eli sinusoideja, aivan samaan tyyliin kuin mitä maksassakin. Ja näissä kohdissa tuo pernan solukko on suorassa verikosketuksessa ja ne pystyvät sitä verta
käsittelemään. Punaisen ytimen alueella on monosyyttejä, eli makrofageja. Nämä ovat nyt myöskin yksi meidän valkosoluryhmämme, ja niiden tehtävänä nimenomaan on syödä taudinaiheuttajia. Ja näitä on täällä pernassa sen pienestä koosta huolimatta enemmän kuin mitä maksassa, vaikka maksa on paljon paljon isompi elin, ja sielläkin näitä makrofageja on tätä puolustustyötä tekemässä, niin silti pernassa niitä on määrällisesti enemmän. Pernan tehtävänä siis, mitä ilmeisimmin, on taudinaiheuttajien tuhoaminen, mononukleosi eli suutelutauti, pusutauti, on saanut nimensä siitä, että nämä makrofaagit ovat toiselta nimeltään monosyyttejä. Ja kun näiden monosyyttien eli mononukleaaristen valkosolujen määrä oikein kasvaa, niin tämä perna laajenee. Ja mononukleaaristen valkosolujen määrä siis, niiden lisääntyminen liittyy tuohon mononukleoosiin. Eli selvästikin elimistössä sitten on kovasti pöpöjä, kun makrofaageja siinä pusutaudissa tarvitaan oikein suuria määriä. Pahimmillaan suutelutaudissa voi käydä niin, että perna repeää tästä valtavasta makrofaagipaljoudesta. Pernan tehtävänä on pöpöjen torjunnan lisäksi tuhota vanhoja punasoluja. Vanhoista punasoluista otetaan talteen hemoglobiini, joka lähetetään tuonne maksaan hajotettavaksi ikään kuin jatkokäsittelyyn, ja hemoglobiini siellä sitten muuttuu bilirubiiniksi siellä maksassa, ja se eritetään puolestaan sappinesteeseen ja sitä kautta ulosteisiin.